Kiira Kokko seuraavaksi Puomille. Hopeaa jo tänään eri tason ojapuilla ja samoin kakkosia myöskin eilisessä neliottelussa. Hän on vahvasti menossa myöskin MM-kisajoukkueeseen. Suomi vaatii tiukkaa keskittymistä tässä. Liikki suorin volttiyhdistelmä. Hyppy 360 asteen käännöksellä. Ja piruetti samoilla asteilla. Nyt käydään Suomen mestaruudesta kovaa taistelua. Eteen voltti aavistuksen kyykkyyn, mutta tasapaino todella hyvä. Palmo johtaa, Skyttä toisena ja Kokko haastaa. Toistaiseksi ei horjumisia oikeastaan lainkaan. Vahvaa työskentelyä. Paljon kiinni sitten alastulon onnistumisesta. Arabialainen kierteellä. Puolella toista kierteellä. Onnistuu. Suomen taitovoimisteluklubin Kiira Kokko kiilannee myöskin mitallikolmikkoon. Johdossa siis Jaana Palmu 8.25, Maria Skyttä 8.175. Ja tässä nyt sitten puntaroidaan tuota Kokon suoritusta pisteen. Siinä mestarillisesti korjattiin pienen pieni tasapainon karkaaminen. Samaten alas tulossa, vaikka aavistuksen tuli sivuun, niin sitä ei ulkopuolinen kyllä huomaa. Kiira Kokko, pisteet 8.35 ja hän menee johtoon naisten Puomilla.